Väinöllä. Tämä tässä edessäni on Eventiden H9 harmonizeri. Ja mä soittelin tässä tämmöisillä preseteillä kuin kakkonen Ballerina, joka on legendaarisen Steve Vine ja Passion and Warfare-levyltä tutun soundin pohjalta rakenneltu. Eli siinä on harmonizer ja delay soundeja käytetty tämmöiseen yhteen presettiin, joka ruokkii mielikuvitusta vaikka koko päiväksi tarvittaessa. Eli tuossa on tämän H9-purkin yksi parhaista puolista on just mun mielestä tämä harmonizeri. Sehän on Eventiden forte ollut jo tuolta ainakin 80-luvut lähtien. Sitten mulla oli käytössä tällainen Eventiden H9 laitteen ihan oma soundi, eli tää ei ole niistä vanhoista tuttu. Tää on nimeltään Ultra Tap, eli tässä on noin satakunta delay-täppiä, eli niitä toistoja, jotka voi sitten muokata oman mielensä mukaan, venyttää ja vanuttaa. Ja se soundaa noin niinku presettinä suunnilleen tällaiselta. Siis tää on ihan H9 näitä sille suunniteltuja soundeja ja sellaisenaan on ihan loistava. Näitä kaikkihan pystyy sitten muokkaa esimerkiksi iPadeitse, eli niin kuin voi itse päättää missä kohtaa se lähtee aaltoilemaan se delayn toistojen myös kiihtyvyys tai se jako. Onko siitä ensin vähemmän ja sitten enemmän vai miten päin. Sitten mulla oli tässä tämmönen numero 5, joka on tällainen 84 Panama. Ja tässä on tosi hyvä chorus, mikä on myös musta tämän Eventiden yksi parhaita puolia. Semmonen erittäin hifi ja kalliin kuulonen studiotason chorus. Ja tässä on pieni delay sitten siihen perään myöskin. Eli ihan yhdellä äänellä tämä kuulostaa tältä. Sitten viimeisenä, ei todellakaan vähäisempänä, on tällainen Shimmer-niminen soundi, jossa sitten jälleen kerran harmonizer käytössä tuon delayn kanssa, niin että tämä muodostaa sen äänen jälkeen tällaista hyvää kimaltelevaa yläsävelsarjaa. Ja musta on tosi hauska
tää saa semmoista hyvää atmosfääriä aikaan. Tässä meikäläisen väkevää todistusta ihan Eventide H9 presettisoundeilla, ja näistä kaikki on tietysti muokattavissa ja tap-tempoitettavissa ja midi-ohjattavissa, jos jonkinnäköisiä mahiksia on. Ja mullakin tämä tutkimusmatka jatkuu semminkin, kun näitä soundeja ilmestyy vielä koko ajan lisää. Mitä erinomaisinta päivän jatkoa minun puolestani.